Soita heti Pöllövisaan. Esitämme päivittäin 3 eri kysymystä, joihin liittyy oma palkinto. Tämän kysymyksen palkintona on laadukas miesten tai naisten rannekello. Ketkä asuvat Onnelan kauniissa maisemassa? Soita heti numeroon 9705646. Vastaa myös lisäkysymyksiin ja tämä kello voi olla sinun. Samalla saat mahdollisuuden päästä keskiviikon viikkofinaaliin, jossa tämän viikon pääpalkintona on LCD-väritelevisio. Suuria tunteita ja romantiikkaa Barbara Streisandin elokuvassa Vuorovetten prinssi maanantaina 8. huhtikuuta. Hei, tiesittekö muuten, että Veikkaus-osakeyhtiön peleistä maksetaan päivittäin 67 000 kappaletta voittoja? Tervetuloa ruututoimitukseen tiedotuspäällikkö Risto Nieminen. Kiitos. Vaivaako suomalaisia pelihimo? No ei, suomalaiset on kansainvälisesti ottaen aika lailla kohtuu pelaajia. Että me ollaan näiden kansainvälisten tilastojen kärjessä lähinnä toisaalta lotossa ja toisaalta sitten yllättäen vedonlyönnissä. Että se on oikeastaan aika kiva. Me ollaan kärjessä maailman suositumassa onnenpelissä ja maailman suositumassa asiantuntijapelissä. Mikä nyt on Veikkauksen perusidea? No, perusidea on tietysti se, että me kerätään rahaa suomalaiselle urheilulle, taiteelle, nuorisotyölle ja tieteelle. Ja siinä sivussa me tarjotaan suomalaisille erittäin hauskaa viihdettä. Kuka on alkujaan perustanut Veikkaus-osakeyhtiön? No vuonna 1940, silloin talvisodan jälkeen, urheilujärjestöt perusti Veikkauksia. Tarkoituksena oli silloin nimenomaan parantaa urheilun kilpailumahdollisuuksia, mutta sitten 70-luvulla niin valtio osti nämä Veikkauksen osakkeet ja valtio on nyt sitten Veikkaus-osakeyhtiö ainoa omistaja. Ja pelejä on moniakin erilaisia, jopa 14 erilaista peliä. Miten niitä voisi kategorisoida lyhyesti? No me oikeastaan puhutaan itse 3 peliryhmästä. Ensinnäkin onnenpelit, siinä on mukana Lotto, Viking Lotto ja Spedenspelit, Bingo Lotto. Sitten on raaputusarvat, josta suurimmat on S ja TV Casino Arpa ja sitten vielä Luontoarpa. Ja sitten meillä on nämä urheilupelit, joista vakioveikkaus on tämä perinteinen, millä veikkaus lähti liikkeelle. Ja vedonlyönti on toinen, joka vetää tällä hetkellä aivan erinomaisesti. Ja sitten meillä on 2 ravipeliä, V65 ja V5. Pelien lukumäärä on tosi melkein 3-kertaistunut tässä 90-luvulla ja se johtuu siitä, että meillä tämä uusi peliteknologia mahdollistaa uusien pelien kehittelemisen. Peleissä on aina 2 puolta, voitto ja häviö. Mitä tässä tapauksessa tapahtuu tälle hävitylle markalle? Niin, jos pelaajan kannalta puhutaan hävitystä markasta, että siitä, joka jää nyt sitten josta ei tule suoraan voittoa, niin tämä on siinä mielessä mukavaa, että pelaaja voi kyllä katsoa voittaneensa siinäkin tapauksessa, sillä kun rahaa sijoitetaan sitten urheiluun, taiteeseen, nuorisotyöhön ja tieteeseen, niin aika konkreettisella tavalla pelaaja kyllä kohtaa sen rahan. Että hän kohtaa sen mennessä teatteriin, konserttiin, mennessä uimahalliin tai mihin tahansa urheilukilpailuun ja niin edelleen. Että kyllä se raha siellä siis ihan konkreettisella tavalla toimii. Eli Suomen kansa itse asiassa pelatessaan tukee melkoisella summalla suomalaista kulttuuria. No kyllä voidaan sanoa, että suomalaiset on ilman muuta suomalaisen kulttuurin kaikkein tärkein sponsoriryhmä erilaisten veikkausten pelien harrastajana. Minkälaisista tunnusluvuista nyt puhutaan vuositasolla? Puhukaamme esimerkiksi vuodesta 1995 Veikkaus-osakeyhtiön osalta. Mikä on ollut liikevaihto ja mikä tämä voittojen osuus? No 4,5 miljardia noin karkeasti ottaa oli meidän viime vuoden liikevaihto ja siitä tämä tuotto urheilulle, taiteille, nuorisotyölle ja tieteille oli noin 1,6 miljardia. Sen lisäksi me maksetaan pelaajien puolesta vielä arpajaisvero noin 200 miljoonaa, eli noin 1,8 miljardia markkaa meni sitten yhteiskunnalle erilaisiin tarkoituksiin. Ja suurin piirtein voittajille menevä osuus on siellä pyörii tällä hetkellä noin 37% kieppeillä koko tästä liikevaihdosta. Ja mitenkä tämä tuotto jaetaan, mitä kautta raha kulkee? Veikkaus antaa suoraan tämän rahan opetusministeriölle. Opetusministeriö sitten jakaa rahat. Jos puhuttaisiin tästä ehkä suosituimmasta pelistä Lotosta, 25-vuotiaasta Lotosta, niin onko olemassa jotain suosikkirivejä, mitä Suomen kanssa harrastaa? No kyllä vaan. Meillähän on
pystytään tilastoimaan aivan tarkasti, onko tämä loton alusta asti nämä suosikkirivit. Ja tällä hetkellä jo pitkään joka kierroksella ihan 100% varmasti suosittu rivi on tämä lottokupongin ensimmäinen vaakarivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja aivan yhtä tautisen varmasti toiseksi suosittu rivi on sitten tämä 1, 5, 10, 15 ja niin edelleen. Periaatteessa näiden rivien niin mahdollisuus tulla seitsemäksi oikein aivan yhtä hyvä kuin kaikkien muidenkin. Siinä on vaan se ongelma, että silloin voitto kyllä jää aika pieneksi, sillä esimerkiksi tätä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 riviä pelaa joka kierroksella vähintään 5-10 000 suomalaista. Kaikki varmaan ajattelevat, että he ovat ainoita sellaisia, jotka tätä rivin vetää, mutta näin ei kylläkään ole. Ilmeisesti merkkipäivät ja muut ovat suosittuja myöskin näissä riviä. No sitten toinen tämmöinen vaikuttava tekijä näihin rivien muodostumiseen on se, että ihmiset käyttää näitä syntymäpäiviä. Ja sen seurauksena on sitten taas se, että kaikki ne numerot, jotka ovat alle 31, ovat suosituimpia kuin ne numerot, jotka ovat 32 eteenpäin. Eli silloin kun rivissä on oikeassa, tässä arvotussa rivissä on paljon sellaisia numeroita, jotka yli 30, niin silloin todennäköisesti aika vähän päävoittoja, ehkä ei ollenkaan. Kuinka suuri osa suomalaisista ei pelaa? No, lottoa ei pelaa suomalaista tuommoinen vähän vajaa 15% lainkaan. Ja yli 40% suomalaista pelaa joka viikko. Ja silloin kun meillä on tämmöinen potti, tällä viikolla 25 miljoonaa, niin voidaan lähteä siitä, että ainakin 65% suomalaista pistää markkansa peliin. Miksi tällä viikolla on näin suuri potti? No, meillähän oli tämmöinen 14 miljoonan voitto, joka jäi lunastamatta. Viikko sitten oli viimeinen lunastamismahdollisuus, ja nyt se palautetaan suoraan peliin. Ja kun meillä on vielä tavallinen jättipotti siellä alla, niin ja kun me tiedämme, kuinka paljon tämmöinen suuri potti vaikuttaa sitten vielä myynnin lisäyksenä, niin se merkitsee sitä, että tämä me arvioimme sen potin nousevan vähintään 25 miljoonaa. Kiitoksia, Risto Nieminen. Palaamme tähän tärkeään loton oikeaan riviin kierroksella 14 lauantaina MTV3-kanavalla kello 21. Tervetuloa Ruusenlevin studiokeittiöön. Ja tällä kertaa kokkikolmosella on ilo maistaa salatinkastiketta varten viiniä. Nimittäin vaihdoin vuosi takaperin kodin kylmälaitteet uusiin ja huomasin vuoden aikana sähkölaskussa fantastisen eron. Se oli laskenut huomattavasti ja niinpä olen voinut esimerkiksi ruveta käyttämään viinejä vähän enemmän ruuanvalmistuksessa. Tämä maku sopii erittäin hyvin salatin kastikkeelle ja nythän on niin, että viinit vanhetessaan vain paranevat. Mutta mitä tekevät ne yli 20 vuotta vanhat kodin kylmälaitteet, joita on yli 300 000 Suomessa? Ne ovat todellisia sähkön syöjiä, mutta miksi ne kannattaa vaihtaa uusiin? Niin, nyt todellakin kannattaa vaihtaa nämä vanhat kaapit uusiin, sillä sähkön hinnassa on tapahtunut viimeisen 15 vuoden aikana aivan hurjia asioita. 88% on noussut sähkön hinta. Ja tämmöinen uusi Ruusenlevin kotikellari kuluttaa erittäin vähän sitä kallista sähköä. Täällä on paksut eristeseinät, jotka ovat freonittomia, eli luontoystävällisiä. Tehokas kylmä kompressori kylmentää nopeasti ja hiljaisesti. Ja nämä hyvät hyllyköt ovat suunniteltu kotimaisille pakkauksille. Ja täällä alakerrassa on tämä kotikellarin oikea aareosasto, tämä juuresten säilytysosasto. Täällä juurekset, porkkanat ja perunat säilyvät ihanteellisissa olosuhteissa jopa puoli vuotta. Ja nyt mä otankin täältä salaattilokerosta sitten tämän rapean salaatin ja me ruvetaan Jaakon kanssa tekemään kotimaisista kasviksista oikein ihanaa herkullista salaattia. Ai kun siinä onkin makea rapea ääni. On todella hyvin säilynyt kotikellarissa kyllä ihanteellisissa olosuhteissa. Se on kyllä yksi maailman ihme tuo kotikellari, että siellä ei perunat idää, siellä on sopiva kosteus, siellä säilyy raat tomaatit, kypsät tomaatit. Sieltä löytyy jokaiselle oma lämpötila ja oikea kyllä, kosteus. Kyllä, näin on. Tänne menee vähän sitruunanmehua, tänne öljyn joukkoon ja pikkusen pippuria. Pannaanpa vielä pari kierrosta lisää. Aika tuoksuu hyvältä. Ja sitten taitetaan sitä sitruunan makua tällä valkoviinillä. Ihan pieni tilkka, ei panna paljon, mutta noin. No niin, meillä alkaa olla tässä tämä vihreä peti valmiina, noin. Hyvin petaa, niin hyvin nukkuu ja kotikellari kyllä petaa hyvin nämä vihannekset. Sipulia! Sitten laitetaan vähän tomaattia sinne. Noin, ja sitten vähän kurkkuhakkelusta. Kurkkukaan ympärillä. Ei vetisty, kun se ei ole liian kylmässä. Näin on. Ja pirteät paprikat tuomaan vähän väriä sinne. Laitetaan vähän punastakin joukkoon, niin saadaan tästä oikein iloinen.
iloinen salaatti, noin. Aikoon kivat värit. Ja sitten päälle vielä tästä vähän kinkkuhakkelusta. Tästä no niin. Tulee todella hyvän näköinen. Nyt tulee väriä. Sulla onkin hyvä värisilmä, kun sinä valitsit noita raaka-aineita ja minä valitsin sitten tätä leipää ja kastikeaineita. Ja nyt vähän raikastetaan tätä sitten vielä tätä salattia tällä kastikkeella. Tämä sitruuna tuoksuu ja valellaan. Kyllä kai se sinne on paras vaan napata tosta kaikki noin ja ole ystävällinen. Sillä aikaa, kun me Jaakon kanssa nautitaan tästä raikkaasta kevätsalaatista, menkää te Rosenlew liikkeeseen ja kysykään, kuinka paljon juuri teidän kotitaloudessa voidaan säästää vuoden sähkölaskuista. Uusi suomalainen energiaa säästävä Rosenlew kylmälaitemallisto on nyt Rosenlew liikkeissä. Esimerkiksi tämä, koko maailmassa ainutlaatuinen Rosenlew kotikellari. Siinä myös perunat ja juurekset säilyvät raikkaina vaikka puoli vuotta. Vaihda nyt vanhan jääviileäkaappisi tilalle uusi Rosenlew kotikellari. Edulliseen esittelyhintaan 4990 markkaa. Aloita oma energiajahtisi Rosenlew liikkeissä. Kuule Jaakko, mä oon vähän miettinyt näiden uusien kylmälaitteiden hankkimista, mutta se on aika paljon rahaa ostaa kerralla kaikki uudet Rosenlewit. Niin, teillä on se jääviileäkaappi ja sitten teillä on se pakasti. Joo, ja ne on noin 15 vuotta vanhoja ja ihan kunnossa. Niin, kunnossa ja kunnossa, mutta helpottaisiko se kuule yhtään, jos minä antaisin sulle tästä 500 markkaista jääviileäkaappia varten ja sitten toisen 500 markkaista pakastinta varten? Hetkinen, ethän sä nyt näin voi tehdä. No hyvä, tavaton, kato sitten kun vuosi on mennyt ja sä olet säästänyt 1000 markkaa energialaskussa, niin sä annat mulle sen tonnin takaisin ja seuraavana vuonna pannaan potti kahtia ja seuraavana vuonna... Ei, tässä on nyt kuule joku koira haudottuna, mutta tarkoitatko siis, että jos mä yksin säästän tonnin, sittenhän me naapurin kanssa säästetään jo 2 tonnia. Aivan oikein, mutta arvaapas kuinka paljon tämän talon väki säästää energialaskussa, jos ne kaikki vaihtavat kylmäkalusteet uusiin Rosenlewin vähävirtaisiin. Niin, arvaa sinä. Ja tule Rosenlew liikkeisiin tutustumaan uutuuksiin ja osallistu samalla energiajahtiin. Voit voittaa aurinkoenergiaa koko perheelle. Hyvää alkuiltaa uutistoimituksesta. YK:n ihmisoikeusraportoija Elisabeth Rehn arvostelee presidentti Martti Ahtisaaren runsaan viikon kuluttua alkavaa Kiinan vierailua. Rehnin mielestä presidentin olisi mietittävä tarkemmin, missä ja miten hän maataan edustaa. Rehn on pahoillaan siitä, että kaikki ovat valmiit tuomitsemaan ihmisoikeusloukkaukset entisen Jugoslavian alueella, mutta kun on suurvallasta kysymys, katsomme läpi sormien. Se koskee niin Kiinaa kuin Venäjääkin, sanoo Rehn Ilkka-lehden haastattelussa. Rehnin mielestä hyvät suhteet ovat tärkeitä valtioiden kanssakäymisessä, mutta hänestä ei kuitenkaan riitä se, että sivulauseessa kehotetaan olemaan kiltimpi toisinalle ajattelijoita, tyttölapsia tai tsetseenejä kohtaan. 5 hallituspuolueen kansanedustajat antavat Paavo Lipposen hallitukselle arvosanan 7+ hallituksen ensimmäisestä toimintavuodesta. Etelä-Suomen Sanomien ja Satakunnan Kansan kyselyn mukaan tyytyväisimpiä olivat kokoomuksen kansanedustajat, jotka antoivat 7,5. Tyytymättömimpiä olivat vasemmistoliittolaiset, joilta hallitus sai arvosanan 6,5. Venäjällä kesäkuussa pidettävästä presidentinvaalista näyttää tulevan tiukka kaksinkamppailu. Tuoreen mielipidetiedustelun mukaan presidentti Boris Jeltsinin ja hänen pahimman kilpailijansa, kommunistijohtaja Gennadi Zhuganovin tämänhetkiset kannatusluvut ovat lähes tasan. Jeltsin on parantanut asemiaan ja saisi nyt 19% äänistä. Zhuganovin kannatus on 21%. Kristityt ympäri maailmaa ovat saapuneet Jerusalemiin pääsiäisen viettoon. Pyhiinvaeltajat astelevat perinteisen reitin Via Dolorosan erityisen tiukkojen turvatoimien suojaamina. Turvatoimet ovat tiukat, koska Jerusalem on viime kuukausina ollut Hamasin terroriiskujen kohteena. Japanilaisiin iski eilisiltana kevät riemu, kun kirsikkapuut puhkesivat kukkaan.
Ainakin 1000 vuotta vanha kirsikkakukkien juhla on pidetty väisille japanilaisille ainoa vuoden juhla päivä, jolloin he riehaantuvat. Tokion puistot olivat tänään täynnä sakea ja perinteisiä kalaherkkuja nautiskelevia pareja ja perheitä. Yhdysvaltain avaruuden tutkimuskeskus NASA on ensimmäistä kertaa löytänyt komeetan, joka lähettää röntgensäteilyä. Tutkijoilla on ollut teoria, jonka mukaan komeetat lähettävät röntgensäteitä, mutta viime viikolla maan läheltä pyyhkäisyt komeeta Hikutake säteili 100 kertaa voimakkaammin kuin ennustettiin. Säteet ovat todennäköisesti peräisin auringosta. Seuraavat uutislähetyksemme tulevat tänään kello 19 ja kello 22, siis ilta 10:ltä näkemiin. Urheilevat miehet pesevät usein hiuksensa, joten mitä shampoota sinun pitäisi käyttää, jotta hiuksesi eivät kärsisi liiasta pesemisestä, eivätkä tuntuisi kuivilta ja haurailta? Valitse uusi parannettu Pantene. Pro-vitamiini B5 imeytyy ja vahvistaa hiuksia, parantaa niiden koostumusta aina latvoihin asti. Joka kerta kun peset hiuksesi Pantenella, ne tuntuvat vahvemmilta ja myös näyttävät terveemmiltä ja kiiltävämmiltä. Uusi Pantene Pro V. Terveet, kiiltävät ja vahvat hiukset. Hintatietoisen ostospaikka on tietysti Eka. Huomenna tappelesipsit 11,90 pussi. Ja koffin litran juomat 3 pulloa kympillä. Tässä on vessa. Tuolla on polkata. Tuolla on makuun. Tuolla on olohon. Niin, kaikki puu- ja levytavarajärjestet ovat tietenkin Puukeskuksesta. Esimerkiksi kaikki sahatavara. Heti oikeat laadut ja mitat. Ja ajallaan. No, kyllä minä tämän sitten otan. Mainostaja, vilahtaako tässä kenties sinun 400 000 markan valtakunnallinen ilmoituskampanjasi ohi yhdellä silmäyksellä? Samalla rahalla saat valtakunnallisen TV-kampanjan 21 esitystä viikon ajalle katsotuissa TV-ohjelmissa. Vertaa ja valitse media, joka näkyy, kuuluu ja vaikuttaa. Mainostaja. Keskitä kampanjasi MTV3:een. Saat valtakunnallisen kampanjan maan edullisimpaan kontaktihintaan. MTV3. Maan tehokkain media. Tervetuloa Onnenpyörän pariin Silja Euroopalle. Hyvät katsojat, Janne Porkka ja Susan Sireen. Oikein keväistä ja ihanaa iltaa teille kaikille ja tervetuloa seuraamaan Onnenpyöräpeliä. Mikäs on mukavempaa ilta aloittaa kuin Visaalissa täällä meidän kanssa Onnenpyöräpelin parissa. Meillä on 3 uutta pelaajaa tänään ja katsotaan, ketkä ovat selvittäneet tiensä tänne peliin. Antti Tuominen Tampere ja terveiset piti lähettää, oleppa hyvä. Joo, terveiset kotiin. Ja Marjolle Kajaaniin, Tepolle ja Heidille Lukonmäkeen. Tervetuloa Antti! Ja tässä keskellä on Rauha Soinila Oulusta. Terveiset, olepa hyvä! Terveisiä Markolle ja Soilille, työkavereille ja kaikille hyville ystäville. Tervetuloa Rauha! Ja Heinävaarasta sieltä Pohjois-Karjalasta on saapunut Timo Mutanen ja sun piti myös sinne suuntaan vähän terkkuja lähettää, ole hyvä. Joo, terveisiä kotiin ja terveisiä myös kaikille sukulaisille ja tuttaville Annelle Ylivieskaan ja Juhalle Viinijärvelle. Hyvä, tervetuloa Timo! Tämän iltaisen Onnenpyöräpelin ensimmäisen tehtävän aihe on kuvataide.
Tehtävässä on mukana yksi aakkosiin kuulumaton merkki ja aloitamme illan ekan pelin ja Antti, olepa hyvä. Kolmesataa. K niin kuin Kalle. Yksi K. Rosvo-sektori. Antilta lähti 300 pistettä ja vuorosti rauhalle. N niin kuin Niilo. Kolme N:ää. Ohi sektori. Timo. Rosvo-sektori. Vuoro Antille. M niin kuin Matti. Neljä M:ää. Voit ostaa Antti vokaalin, jos haluat ostaa. Rosvo-sektori. Antilta lähti 1400 pistettä ja vuoro sitten rauhalle. Sä voit ostaa rauhan vokaali, sulla on 1800 pistettä tai pyörittää. L niin kuin Leena. 5 L:ää. Ostan vokaalin A. A niin kuin Antero, niitä löytyy 7 kappaletta. Kuvataide on tehtävän aiheena ja 300 pistettä veloitamme vokaalikaupasta. S niin kuin Simo. 4 S:ää. Vokaalia olisi kaupan rauhoisella tostaa. Muista 5 sekuntia aikaa tehdä ratkaisu. E niin kuin Eino. 2 E:tä. H niin kuin Heimo. Ei yhtään H:ta ja vuoro sitten Timolle. T niin kuin Tilli. 2 T:tä. Koitan ratkaista tehtävän. Olepa hyvä. Mona Lisa on merkittävin maalaus suomalaisille. Se on oikein! Hyvä timppaa! Mona Lisa on merkittävin maalaus suomalaisille ja tämähän on se tuttu Hesarin tutkimus. Onneksi olkoon, Timo. Sinulle lähtee tästä palkinnoksi urheilukassi ja sillä on arvoa 400 markkaa. Jipii. Onneksi olkoon, Timpa, palkinnosta. Saas nähdä, täytetäänkö urheilukassia tänään sitten vielä muilla palkinnoilla. Näin mentiin ensimmäinen tehtävä ja Timo johtaa pisteellä 900.
Onnenpörpelin toinen tehtävä. Aihe on kirjallisuus ja pelissä on mukana yllätyssektori. Ja rauha saa aloittaa, olepa hyvä. M niin kuin Mikko. Ei yhtään M:ää. Sitten Timo. Ohi sektori. Antti. N niin kuin Nestori. 5 N:ää. R niin kuin Roope. 1 R. S niin kuin Siiri. 1 S. Ostan vokaalin A. A niin kuin Antti. Antti, ja niitä löytyy 4 kappaletta. P niin kuin Pekka. Ei yhtään P:tä, ja vuoro Rauhalle. Ohi sektori, Timo. K niin kuin kissa. 1 K. Ostan vokaalin E. E niin kuin Eemeli, ja niitä löytyy 2 kappaletta. H niin kuin Heikki. Ei yhtään H:ta, ja vuoro sitten Antille. T niin kuin Taneli. 2 T:tä. Kirjallisuus on tehtävä aiheena. Mitäs Antti tekee? Ostan vokaalin I niin kuin Ilmari. 2 I:tä. Yllätyssektori, hyvä Antti! Tämänen yllätyspalkinto on Tapio Rautavaaran 5 CD-levyn paketti, ja sillä on arvoa 400 markkaa. Sitä lähdemme Antti tavoittelemaan, niin tarkoittaa sitä, että jos tiedätte arvaat oikein tästä tehtävästä 1 kirjaimen, niin se on kuule 5 CD:tä. Tapsa Rautavaaran hienoa musiikkia. Tapsa Rautavaaran esittämään hienoa musiikkia sulle. Oo niin kuin Olli. 3 O:ta, ja Tapsan musa lähtee Antille. Onneksi olkoon. Ja nyt jatkamme tehtävä eteenpäin. Voit ratkaista, pyörittää, ostaa vokaalin. Ratkaisen tehtävä. Ole hyvä. Leo Tolstoin, Anna Karenina. Se on oikein, hyvä Antti! Leo Tolstoin Anna Karenina oli tällä kertaa meidän kirjallisuustehtävän ratkaisuna. Ja Antti saa tästä palkinnoksi 2 hengen Tallinnan risteilyn, ja sillä on arvo 960 markkaa. Kiitoksia. Onneksi olkoon Antti palkinnosta, ja hyvää risteilyä Tallinnaan.
Nyt on pari tehtävää käyty läpi ja pistetilanne on seuraavanlainen, että Timolla on pistettä 900 ja Antti on siirtynyt johtoon pisteellä 4150. Mikä auttaa kiinni palaneeseen rasvaan? Vim-kriim. Sillä nyt on kovat vaatimukset. Tehokkaalla Vim-kriimillä puhdistat helposti vaikeankin lian naarmuttamatta. Kaikki on loistavan puhdasta ja säihkyvää. Vim-kriim tehoaa vaikeankin likaan. Vim, se on voimaa. Siva on selvää säästöä. Huhtikuussa sivallittuun hintaan pääsiäispöytään huna ja kinkku 32,90. Kilo valion Oltermannia 35,90. Vaasan isot paahtoleivät 6,90. Finlandia olutuute 24,90. Sekä viennettä 7,90. Siva on selvä säästö. Pitipä sattua, tämä nuha tuli todella pahaan aikaan. Onneksi olkoon! Vixinex. Vixinex avaa nopeasti tukkoisen nenän. Vixinex tehoaa välittömästi ja sen vaikutus kestää 6-8 tuntia. Nenäni ei ole enää tukossa. Miten voit nyt, isä? Katso. Vixinex tehoaa välittömästi ja vaikuttaa pitkään. Vaatehuoneen ysiysi-markkinoilta uutta kevätmuotia. Ja ysiysi-markkinoilla nämä tuotteet kaikki tietenkin vain ysiysi. Tule ja hae omasi vaatehuoneelta. Pääsiäispöytään huna ja kinkku 32,90. Siva on selvä säästö. Syntyminen on elämän suurimpia tapahtumia. Seurata jännityksellä pienokaisen ensiaskeleiden ottamista ja myös ensimmäisten sanojen tapailemista. Kolhuiltakaan ei aina voi välttyä, varsinkaan kun harjoitellaan polkupyörällä ajoa. Vakavilta vammoilta voit kuitenkin lapsesi suojella hankkimalla suojaksi kypärän. Niin. Ja hauskaa pääsiäistä. Hintatietoisen ostospaikka on tietysti Eka. Huomenna taffelisipsit 11,90 pussi. Ja koffin litran juomat 3 pulloa kympillä. Eka Market, aina Eka. Satakunnan osuuskaupan omistajana saat takaisin selvää rahaa, bonusta, kerran kuukaudessa. Keskität vain ostosi S-ryhmän toimipaikkoihin Satakunnassa ja kaikkialla Suomessa. Tasokkaat marketit, hotellit, ravintolat, tavaratalot, autokaupat ja bensapisteet ovat käytettävissäsi. Käytä siis S-etukorttiasi ja keskitä. Se on selvää rahaa. Jääkärisäätiö on MTV3 avulla koonnut koko jääkäriliikkeen yhdeksi multimediateokseksi. Virtuaalijääkärit on 3 CD-ROM-levyn monipuolinen ja kiehtova kokonaisuus, jossa voit seurata suomalaisten jääkärien vaiheet sortovuosista viimeiseen jääkäriin. Ja hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan Onnenpöydän toista puoliskoa. Täällä on käynnistymässä 3. tehtävä. Aihe on teatteri ja pelissä on mukana superyllätyssektori. Timo aloittaa tämän 3. tehtävän. Ole hyvä.